Me ollaan mun mielestä saatu aikaiseksi ihan hyvä lopputulema, jossa digitalisaation tuoma järjestelmällisyys ja rakenteisuus yhdistyy kuitenkin siihen sosiaalityön ainutkertaisuuteen ja siihen vuorovaikutustyöhön. Mun mielestä meillä on nyt ihan hyvä työkalu, joka toisaalta ohjaa, mutta ei ohjaa liikaa. Sä oot pitänyt osaltasi huolta siitä, että kun meillä voisi olla isompikin tarve tällaisessa tuotannon ohjausjärjestelmiä kehittävässä yrityksessä, jotenkin strukturoida sitä prosessia, mutta tässä oot halunnut, että jätetään taiteilijan vapautta ja sitä lastensuojelulle ominaista tapauskohtaisuutta ja räätälöitävyyttä. Kaikki ne toiminnot, mitä sinne on nyt valittu, yhteistoiminnallinen auttamiskartta, suhdeverkosto ja sitten on tämä viikkokokoustyökalu, ne ohjaa tietynlaiseen työskentelytyyliin, mutta eihän ne niitä sisältöjä rajaa. Ensinnäkin voidaan ehdottaa asiakkaalle, että meillä olisi tämmöinen työkalu, jonka avulla me voitaisiin tutkia vähän tätä teidän tilannetta. Yksi hyöty on se, että asiakas tietää, mitä tuleman pitää. Niin hänelle kerrotaan, että tämmöisiä asioita me tämän avulla halutaan tutkia, ja niin sitten asiakas voi ehkä helpommin rauhoittua olemaan siinä tilanteessa, kun hän tietää, että miten tullaan työskentelemään. Ehkä erityisesti jotkut isät on toivoneet, että asiakastapaamisissa olisi vähän rakennetta. Joku on jopa toivonut tämmöistä agendaa. Auttamiskartan äärellä rakentuu sitten eräänlainen asialista tai semmoinen tietynlainen rakenne siihen, että mistä me tullaan puhumaan ja millä tavalla. Ja sehän myös varmistaa sitä, että kaikkien ääni kuullaan. Asiakkaat ei aina tässä vaikeassa elämäntilanteessa tunnista voimavaroja ja nyt ihan suhdeverkosto, auttamiskartta, molemmatkin on työkaluja, jotka visualisoi sitä tilannetta, niin ne auttaa asiakasta jäsentää sitä omaa elämänsä ja omaa tilannettaan ja tunnistaa sieltä ne voimavarat. Jos miettii tätä tämmöisen systeemisen lähestymistavan teoriaa muutoksesta, niin siellähän muutos ymmärretään prosessiksi, jossa asiakkaiden haitalliset uskomukset muuttuu jonkun uuden kokemuksen myötä toisenlaisiksi. Ja hyvä tämmöinen lastensuojelun muutostyön prosessi on sellainen, jossa lapsi ja muut perheenjäsenet saa uudenlaisen kokemuksen itsestään. Ja sitä kautta sitten tämä ymmärrys siitä, että kenen pitää saada tietoa lisää lastensuojelun prosessissa, jotta hyviä muutoksia voi tapahtua, niin se ei ole ensisijaisesti työntekijä, vaan asiakas, siis lapsi itse ja hänen perheenjäsenet. Mutta totta kai siinä myös työntekijän tieto ja ymmärrys kasvaa samalla. Ei enää vaan puhuta siitä, että dokumentaation pitäisi olla jaettua tai läpinäkyvää. Että jos sitä siinä yhdessä muodostetaan, niin siinä tulee kyllä väkisikin kysyttyä ja puhuttua ääneen ja tehtyä yhdessä niitä valintoja. Ja asiakkaan on se helppo se tieto siitä jotenkin omaksua ja motivoitua. Teema, mistä on hirveästi puhuttu sosiaalityössä, tämä kirjaamistaakka. Kun koetaan jotenkin, että se kirjaaminen on sellaista aikaa vievää työtä, joka syö siitä suoralta vuorovaikutustyöltä aikaa. Mutta mehän ollaan nyt tässä Perhepirkossa ajateltu sillä lailla, että se on hyvä, jos se tiedon rakentaminen sen asiakkaan kanssa yhdessä on tällaista monikanavaista. Eli siinä on tavallaan se puhe, niin kuin ennenkin jutellaan, mutta sitten siinä on myös se kirjaaminen. Kirjoitetaan ihan siis asiakkaan nähden asioita ylös niihin meidän työkaluihin. Se on tavallaan myös sitten tekstinä läsnä se yhdessä puhuttu. Ja sitten se on lisäksi tämmöisinä visualisoituina työkaluina. Asiakkaalle jää enemmän aikaa pureskella sitä, mitä juuri tapahtuu. Eli me ei mennä kuin pikajuna. Sitten sitä kirjaamista ei tarvitse enää tehdä erikseen siellä jossain muualla. Tämä on ehkä se isoin
muutos, mihin me tällä Perhepirkko-ohjelmalla nyt niin kuin haastetaan tätä ammattikuntaa. Tässä on sillä tavalla hirveän nyt vankka semmoinen sosiaalityölähtöisyys, että ensinnäkin koko tämä niin kuin systeeminen toimintamalli ja se kehittelytyö, mitä on tehty, sekinhän on sosiaalityöntekijöiden kanssa yhteiskehiteltyä. Eli me ollaan mietitty, mikä voisi tehdä sosiaalityöstä mielekkäämpää. Ja nyt me ollaan sitten tämän digitaalisen työvälineen äärellä sosiaalityöntekijöinä mietitty, että miten näitä hyviä systeemisiä periaatteita, jotka on tunnistettu yhdessä, niin voidaan tukea digitalisaation keinoin. Ja tässä mennään sen tietyllä lailla sen sosiaalityön ainutkertaisuuden ja niiden tärkeiden arvojen ja mikä on sosiaalityölle tärkeää. Me on vaan niin kuin käytetty sitä teknistä osaamista ja ajattelutapaa, jota tällaisten palvelutuotannon työkalujen, digitaalisten työkalujen kehittelyssä meillä ennestään on yrityksessä, mutta että kyllä me sitten muuten ollaan lähdetty tekemään ihan uutta järjestelmää, ettei sitä ole kyllä rakennettu niin kuin minkään vanhan päälle, vaan aivan ensimmäisestä vedosta lähtien se on ollut sit, kun meidän vuoropuhelun pohjalta syntyvää määrittelyä ja järjestelmäksi rakentelua, niin nyt me ollaan sitten siinä tilanteessa, että voidaan ylpeästi todeta, että Perhepirkko 1.0-versio on tehty.